Onko tuo kuonokoppa siksi, ettei lähde turvavyöt autosta? Se on yleensä, jos me mennäänkin puistoon tai nähdään jotain uusia koiria, niin se on aina alkutilanteessa, koska joo, saattaa olla vähän epävarma itsestään, niin joo, ihan varmuuden. Kuinka kauan sillä menee, että se pääsee yli? Sillä menee varmaan joku 10-15 tuntia. Joo. Myös koiraohituksessa? Ei, silloin se teko ihan täydellisesti. Se menee sit ihan kipiveen. Pystytkö pitelemään sitä En tiedä. Onko koskaan käynyt niin, että naru olisi irronnut ja se olisi karannut sulta? Ei ole vielä tähän päivään mennessä. Okei. Okay. Joo, se on aika voimakas. Laitetaan se tuohon kolmioon. Kieppaset kerran narun kiinni tuohon tähän varoituskolmion ympärille niin, että hihna ei ole hirveän lyhyt, joo, vaan että sä saat piettyä siitä kädenlenkistä kiinni. Silleen vaan, että se tolppa varmistaa sitä. Päästä hihna irti! Päästä hihna irti! Ei mitään hätää, älä mene! Tyttö kans ole menemättä, oo vaan. Se on taitava toi koira. Jäkäte tähän. Me lähdetään kävelemään tonne. Joo. Ja sitten, jos toi koira tulee tonne meidän luokse, me johdatellaan se tonne aitaukseen. Joo. Me mennään tänne päin. Laahatte 10 metriä meidän perässä. Otapa. Luna. Luna. Mut jos se tulee toi dopperi ala koske siihen. Hyvä. Hyvä Luna. Nyt pitää vahvistaa sen eko, antaa sen tehdä mitä tekee. Se oli napsi ja se oli poikki. Joo. Nyt on se vaan alkanäkö ja leikkimä. Joo, ihan. Joo. Tänne päin! Huh, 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 huh. Luna, tule! Hyvä! Mennään täältä! Koirat, mennään täältä! Noin! Noin, mennään tänne. Joo, just hyvä. Noin, Luna, tänne! Noin, hyvä. Taitava, hyvä. Hieno Luna. No palaa vaan. Jäkää siihen vaan aidalle katselemaan. Nähdään vähän, että mitä meidän koira tekee. Tää näyttää jääkautta sille. Se tarkoittaa sanoa, että et voi vaikuttaa minuun. Ei ole vielä yhtään koiraa ollut, kenen kanssa se ei olisi tullut juttu. Todella hyvää. Hyvää. Vanha ja viitas siellä. Noin, niin.
Pysähdy ja kutsu luokse. Kehu. Todella hienoa. Käsi voi toimia sille apuna. Oi.